Usko Kemppi, mistä tämä tulipunaruusut sai alkunsa, taikka miten se syntyi? Se oli vuonna 1929 ja soitettiin 30 toukokuussa muistaakseni. Siihen aikaanhan tarvittiin hirveän paljon suomalaisia iskelmiä ja kaikki meni läpi mitä tehtiin. Ja minäkin jouduin sattumalta tänne Brondinin taiteilijakahvilaan, missä tapasin näitä sen ajan laulajia. Ja tarvittiin kovin paljon ja se vanhan, taikka siihen aikaan, olivat nuo unkarilaiset, venäläiset romanssit, unkarilaiset laulut, operetit, hyvin muodissa. Ja minulle se sopii hyvin, tämmöiset tyyppiset melodiat, joilla mä olen hieman semmoinen ylidramaattinen ja tämmöiset mustalaismaiset paisutukset ja hidastukset, niin sopivat minulle. Siellä sitten kerran soitti Tulenkantajissa minun hyvä ystäväni Viljo Nuotio, tämän ajan hyviä viulisteja, ja hän oli tullut Budapestissa ja soitti unkarilaista musiikkia. Ja minun piti sitten seuraavaksi aamuksi kirjoittaa kirjoittaa jotain. Ja kuinka se oli sitten niin kovin unkarilaisista henkeä sitten oli, ja minä menin kotiin ja sinä yönä kirjoitin monta kappaletta oikeastaan, mutta yksi oli näistä sitten tämä Tulipunaruusut. Ja se on nyt niin unkarilainen kuin se nyt on, ja sitä on yritetty vääntää kauheasti, että mistä se on otettu, tai onko se jonkunlainen sovitus tai joku semmoinen, mutta en ole saanut keneltäkään sitä tietoa, että se olisi mistään otettu, että se on tyylillisesti tämmöinen, että se oli sen ajan tyylejä. Niin, että vaikka joku epäilee sitä ehkä pihitetyksi, niin sinun mielestäsi se ei ole mikään laina, vaan että se on ihan aito. Se ei ole muuta kuin tyylilaina. Ne. Sen takia, että minulla oli paras todistus, minulla oli tästä kerran, oli tämä maisteri Rats, tämä unkarilainen, joka on, ja hän on tutkinut unkarilaisia lauluja, ja hänen isänsä oli Budapestin yliopiston professori, ja tutkivat unkarilaista kansanmusiikkia kaikki. Kerran tämä soi, kun me olimme Kilpisjärvellä, ja minä sanoin Ratsille, että kuulepas, eikös tuossa ole hyvä unkarilainen kappale, kun tuli tämä sieltä. Hän sanoi, että hän on kuullut monta kertaa sen, ja häneltä on kysytty, että mikä se on Unkarissa. Mutta sanoi, että en ole koskaan kuullut. Kyllä se on niin kovin unkarilainen se on, mutta ei se ole mikään. Siis se on minun omani, mutta sehän on helppo, sanotaan, on unkarilaista tyyliä, tai tehdään itämaista, tai tehdään venäläistä, tai kiinalaista. Niissä on ne määrätyt kulut, jotka muutaman parin tahdin kulku, joka tekee sen maalaiseksi. Että kyllä se tähän saakka nyt on ollut minun juttuinani. Niin. Ja tästä on tehty vuosien varrella lukemattomia levytyksiä, se edelleenkin. Mistä, Usko Kemppi, luulet johtuvan, että tämä kappale on jatkuvasti niin suosittu? Se on hirveän vaikea, kun sitähän pohditaan usein, että jos tiedettäisiin aina, mistä kaikki johtuu, niin silloinhan jokainen tekijä teki siis huippuiskelmiä tai meneviä. Siinä on montakin syytä, mutta yksi syy on hyvin tärkeä tällaisessa. Pitää olla melodia tietenkin, joka sanotaanko, että miellyttää hiukan. Siinä ei saa olla mitään sellaisia hoksia eikä modulaatioita eikä mitään sellaisia. Se pitää olla helposti menevä. Sitten on yksi hyvä juttu, mikä on usein tuollaisissa poliittisissa lauluissa ja kaikissa, että niissä pitää olla sellainen, että kun porukka laulaa, niin se saa hihkaista kovasti. Tässäkin, että heijaa, ruus, niin se saa huutaa tältä alla. Tämä on yksi myöskin sellainen, joka on yhtenä plussana. Sitten on sellainen, silloin kun se ilmestyi, niin se meni aika hyvin. Sitten oli pikkusen aika hiljaisempaa. Ja sitten se tuli marssilauluiksi, sotaväen. Siihen aikaan 30-luvun alussa kirjoitettiin, vielä pojilla oli vihkoja, kirjoittivat lauluja vihkoihin. Ja tämä oli aivan yleinen marssilaulu. Sitten se on ollut hiljaisempana ja hiukan, kunnes tässä vielä pari vuotta sitten sotaväen
kyselyistä, niin se oli aivan melkein ykkössijalla siellä taaskin. Nykyisinhän ei yleensä sotilaat laula, ei koskaan kaupungilla kuule enää marssilauluja, eikä semmoinen niin kuin ennen. Sitten toisekseen, ja nyt se on mennyt, sitten se on sellainen, että kun joku keksitään, niin kato, niin se pysyy väkisin. Ja vaikka minä sanoisin, että mulla on parempiakin, joka niin sanoo, että kuule, ei kun otetaan tuo javanajan. Ja ne pysyvät, ja niin kuin iskostuvat ihmiset, niistä ei pääse irti. Usko Kemppi, kun kysyin sinulta itseltäsi, että mikä näistä on mielestäsi paras näistä levytyksistä tästä kappaleesta, niin asetit useita eri vaihtoehtoja ja ehkä korkeammalla kuitenkin tämän Kalvi Korven esityksen, jonka on sovittanut Erkki Ertama. Mikä tässä on niin hyvä? No ensiksi mä sanon, että silloin kun tämä tehtiin, niin sen lauloi ensimmäiseksi Yrjö Haapanen Varsovassa, sen aikaisen Dallapen säästämänä tai Rajamäen pojat, tai mikä se oli se niiden nimenä. No joo, ja se oli ensimmäinen. Mutta tässä Korven jutussa on, siinä on, se on unkarilaisin niistä, koska se ei ole ihan pelkkä humppajuttu, vaan se, siinä on Pauli Granfeldin erittäin hyvää mustalaissoitto, se välisoitot siinä. Sen takia mä pidän siitä, ja on niitä muutakin, ja ja onhan niitä, kun niitä on varmaan kymmeniä sovituksia, niin niitä on vaikka minkälaisia. Mutta tuota, tämä nyt on sikäli, että se on taiteellisin näistä kaupassa olevista. Okay. No kuule, riittikö tämä nyt tähän? Se riitti siihen ihan hyvin. Niin, joo, niin. Joo, mä saan tuosta. Usko Kemppi, sinähän olet säveltänyt hyvinkin paljon kaikennäköistä musiikkia tässä elämäsi varrella. Et todennäköisesti itsekään tiedä, kuinka paljon olet tehnyt. En varmaan muista. Mutta sinä olet tehnyt myöskin tämmöistä vähän suurempi muotoisempaa musiikkia ja yleisö ei sitä tiedä, koska tätä ei ole julkistettu, sitä ei ole levytetty eikä edes nauhoitettu radioonkaan. Niin sinuhan on konsertivalsseja ja marsseja aika paljon, eikö näin? On. Minulla ilmestyi vuonna 1971 ilmestyi LP urheilumarsseista, urheilun juhlaa. Ja se on oikeastaan ainut. Maailmassa ei ole urheilumarssien levyjä. Nimestähän se riippuu. No juu, niitä ei ole. Se oli, mutta se loppui ja luotiin tehdä uusikin, mutta ei sitäkään ole vielä ilmestynyt. Ja niitä isoja marsseja ja isoja valsseja, jotka nämä ovat tyylillisesti samantapaiset. Niissä on useammin repriisi, toinen lasketaan kahteen ja toinen lasketaan kolmeen. Ja tuota, minulla on niitä konserttivalsseja, kun niistä oli puutetta ja nehän on semmoisia ikuisia. Nehän säilyvät. Ja suuret marssit, eivät ne ole muuttuneet moderneiksi eikä siinä mielessä, mutta minun täytyy vaan odottaa. Niitä on nyt, ne on ollut nyt ainakin parikymmentä vuotta siellä ne valssitkin odottuna, että niistä on vaan pari tullut levylle. Minusta ei vielä yhtään. Toivossa ollaan. Usko Kemppi, sinun urasi on todella pitkä ja varsin monisäikeinen, että ole pelkästään lauluntekijä, säveltäjä, olet myös tehnyt elokuva- ja käsikirjoituksia ja ollut elokuvakriitikkona ja näin edelleen, tehnyt kaikennäköistä tämmöistä elämäsi varrella. Mistä tämä tämmöinen taiteellinen perinne johtuu? Ja sitä me, mistä se aina sitten genestä pulpahtaa? No, jos mä lähiistä sanon, äitini soitti hieman ja kun hän suoritti eräänlaisen semmoinen alakouluseminaarin tutkinut aikanaan viime vuosisadan puolella, niin hän sai jopa numeron virsikanteleen soitostakin, siihen aikaan annettiin. Isäni oli Uudenmaan pataljonan soittokunnassa, meni 15-vuotiaana ja soitti vielä sitten isonakin, soitti noin amatöörimäisesti, soitti venttilipasunaa vielä sitten. Minun yksi isoisäni on lukkariurkuri oli ja minun toinen enoni oli erittäin hyvä viulisti ja myös lukkariurkuri. Ja kyllä, kai sitä sitten tämmöistä perinnettä on ollut, geeniä on ollut sitten. Mutta mehän soitin itse noin 10 vuotta. Minun ensimmäinen soittopaikkani oli vuonna 1927 Raahessa. Soitin elokuvissa ja mykkäelokuvaa ja saman omistajan hotellissa. Mutta minä en sitä soitosta oikein, soittamisesta ole koskaan niin 100-prosenttisesti välittänyt, eikä se musiikki ole minulle ollut
millään tavalla henkiä vereen. Asti minulla on muu kirjoittaminen ollut tärkeämpi. Minä kirjoitin ihan nuorena ja 18-vuotiaana kirjoitin ensimmäisen suuren satunäytelmän, joka vuonna 25 ja vuonna 40 välirauhan aikana se oli Kansallisteatterissa. Ja se on kiesiä monissakin teattereissa. Ja minä olen alkanut latvasta ja tullut tyveenpäin siitä niin päin kuin päinvastoin tavallisesti pitäisi mennä. Mutta sitten minulla on noita näytelmiä ja noita, mutta se on minulle oikeastaan läheisin näitä. Joitakin satukirjoja, nuorisokirjoja, sellaisia. Sitten minä rintamalta päästyä, niin tulin Suomi-filmiin. 20 vuoden aikana minä kirjoitin, tein tässä skenaarioita 21-22, jotain yli 500 lyhytkuvaa. Silloin aikaan tarvittiin niitä lyhytkuvia. Että kaikenlaista. Se Suomi-filmin aika, se kehitti tietysti eräällä tavalla kekseliäisyyttä. Filmissä täytyy keksiä kovasti, mutta se haittaisi tämmöistä pitkäjännitteistä työtä, että jos nyt vielä ehtisi tässä kirjoittamaan sitten niitä, kun on jäänyt tässä näin, että saisi musiikki olla pikkusen sivulle. Siis sä tosiaan tehdä jotain näytelmiä, että sellaisia vielä, mikäli vaan tässä luoja sua. Niin, mikäli luoja sua, niin kyllä, minä aion vielä kirjoittaa, on siellä niitä on eräitä aiheita tuota, joita pitäisi tehdä. Musiikin kanssa olen joutunut sikälikin, että nykyisin, kun tämä kaikki maailmassa on tämä aaltoliikettä, ja nyt kun oli, nyt on tämä rockiaika ja tällainen aika, se vähitellen taas palaa aina semmoisen peruslukemille, niin kuin kaikki palaa ne peruslukemille. Ja jopa tämmöiset rockiyhtymät ja kaikki ovat ottaneet jo ohjelmistonsa vanhoja kappaleita ja mukailleet niitä tyyliinsä mukaan ja näin. Ja sitten minulla juuri sanotaan ne suuret konserttivalssit ja kaikki, niin nehän ovat semmoista katoamatonta aikaa. Kyllä ne pysyy, ne ovat eräänlaista kevyttä konserttimusiikkia. Marsseja tarvitaan aina. Ne eivät tyylillisesti oikeastaan muutu. Joku keksi jonkun uuden kikan ja noin, mutta ei ole, minulta sanottiin, että miksi et sä tee kuule semmoista modernia, joku moderni marssi. Mä ollenkaan tiedän, että niin kauan kun mennään vasen oikea, niin kuin ne marssi ihan vanhanaikaisesti. Sitten kun mä näin, että kun joku marssii modernisti jollain tavalla, niin voi sitä ajatella, mutta eikä tämmöinen moderni sovi minulle. Se minä teen aikakauteni, minä tein 30-luvulla, jolloin alkoi tämä suomalainen iskelmävillitys ja iskelmän teko ja äänilevyjutut ja kaikki, niin 20-30-luvulla, niin meillä oli kaikki melodiat vielä, banaalit melodiat käytössä, niin kuin sanotaan. Niitä ei ollut käyty. Nykyisin on vaikeampi, kun on satoja, ehkä tuhansia melodioita tullut, niin on vaikea jo keksiä täysin uutta. Mutta ne vanhanaikaiset, nehän pohjautuu, meidän musiikkimme pohjautuu kansan tansseihin, kansan lauluihin, vaikkapa virren melodia tai noin, että niissä piti olla alku ja loppu ja välillä piti olla mukava melodia. Niin, usko sinun elämäsikin on ilmeisesti ollut aika värikästä. Näin ainakin sivusta katsoen tuntuu siltä, että olet elänyt aika monennäköistä elämää tässä siitä lähtien, kun olit mykkäilukuissa, soittelit ja säästelit siellä ja olet ehtinyt olla aika paljon mukana. Sulla nyt vielä tässä esimerkiksi jossain vaiheessa olit IKL:ssä muistaakseni. Joo. Paljonhan sitä mahtuu. Silloin alussa, mä sanon aina, että mä pärjään semmoisissa suurissa asioissa, mä pärjään hyvin, mutta en pikkuasioissa, niin kuin raha-asioissa semmoisissa, niissä mä pärjään. On ollut sellaisia aika huikeita juttuja, on tuommoisia purjehdusonnettomuuksia ja vapaussodan aikana, niin meille annettiin olin Kotkassa esimerkiksi vapaussodan aikana ja meillähän annettiin 10 vuodesta ylöspäin kuolemantuomio kaikille ennen kuin se oli viimeinen paikka ennen kuin valkoiset tuli Kotkaan, niin tämmöinen, mutta eihän sitten mitään tullut, että sekin on yksi semmoinen suuri juttu. Sitten et olisi voinut päästä hengestä se vai? Olisi voinut päästä siinä hengessä ja sitten vuonna 12 meillä oli semmoinen paha purjehdusonnettomuus, 5-vuotiaana jouduin purjehdusonnettomuukseen, semmoinen, se on pitkä juttu kai, mutta siitäkin
merkillisen tipäisin. Missä päin tämä tapahtui? Kuopiossa. Ja painuin pohjaa kohti kaikki noita purjeveneistä ja kaikkia. Isä näki semmoisen jonkun kuulottavan aurinkopaistansa, että siinä sukelti ja sai nilkastakin ja veti ylös sitten ja kaikkea tämmöistä. No siitä on pitkä juttu, mutta sitten oli tämä punakaartin suuri tuomio. Ja sitten sitten tuli sota, sain läpi kaulani siellä ja noin Petsamossa haavoituin ja sekin on noin millin päässä hengestä tai noin. Mä näytän, kai näitä iskelmiäkin sitten tarvitaan tai jotain, koska mä olen hiukan sellainen kohtalon uskoja, että kai niitäkin tarvitaan, kun tämmöisistä pääsee. Sitten on ollut kaikkea. Voimistelin yhteen aikaan paljon, loukkasin paljon, makasin toistakin vuotta sairaalassa aivotärähdyksestä, kun putosin pahasti renkaista. Ja tämmöisiä kaikkia on sitten sattunut näitä ja sitten olen asunut niin monessa kaupungeissa ja sanon kaikkia näitä ja kai se noin auttaa. Sitten minä jouduin silloin, hyvin tärkeä asiahan oli se, kun minä jouduin tänne Brondinin taiteilijakahvilaan vuonna 1929. Silloin oli teosto perustettu 1928 ja täällä Brondinilla minä tapasin kaikkia tämmöisiä kuin Matti Jurvan ja Rafu Ramstedin ja kaikki sen ajan tatupekkariset, similät, kaikki sen ajan laulajat, plus kirjailijat, plus taiteilijat siellä. Minä olin siellä toista vuotta, niin kun mä jouduin sotaväkeen. Ja siellä tehtiin kirjoittelemaan ilman rahaa ja ruokaa ja noin näin kaikkia. Ja nuorena, sanotaan aina, että nuorena pitäisi kirjoittaa, koska silloin on aiheita. Vanhempana tulee kriittiseksi ja noin, mutta voi käyttää niitä aiheita, jos niitä pistää mukaan. Mutta vanhempana ei keksi varmastikään niin paljon enää aiheita kuin nuorena. Ja silloin alkoi myöskin sitten tämä levyjuttu, niin kuin sanottu. Ja se oli mulla myöskin, että minä olin varmaan Suomen ensimmäinen palkallinen tekstikirjoittaja. Mä joudun tekstikirjoittamiseen Odeon-levyyn. Ja oli kuukausipalkka ja se oli 1500 markkaa sen aikaista rahaa kuussa. Ja onneksi se loppui koko juttu. On sellainen juttu, että minulla monta kertaa, että kun minä joudun johonkin, niin kuin silloin työpaikkaan sinne, Suomi-filmissä kirjoittamaan noita, minä en kyennyt kirjoittamaan oikeastaan mitään omaa. Mutta sitten kun minä pääsin irti siitä, niin sitten laukeaa tuota, että minä pystyn tekemään sitä omaakin. Mutta hyvin semmoista erikoista. Niin sä mainitsit IKL:nkin, poliittinen aika. Se on hiukan erillistä poliittista aikaa, jos otetaan ihan pelkästään toi nuorisojuttu ja kaikki. Siihen aikaan, 30-luvulla kaikki, niin kun ei ollut ihmisillä yleensä pukuja, puvut, jos sulla oli puku, niin ja se rupesi kulumaan ja kiiltämään ja kaikki se vietiin räätäliin ja se käännettiin. Saatiin kaksi pukua. Ei kukaan nyt heitetään roskikseen kaikki. Ei ollut kuin tavallaan kuin yhdet kengät. Siis että oli hyvin vähän olemista. Ei ollut vaatimuksiakaan tietenkin. Mutta kaikki tämä, koko tuo sen aikainen, siis tämä IKL-poliittus, siinähän on, kun se oli Lapua-liikkeet sun muut, niin sehän oli niin lähellä vapaussotaa ja näin. Mm. Että se oli vielä sitä 15 vuotta aikaa. Niin siinä oli vielä sitä, että poliittinen elämä oli täysin muotoutumatta Suomessa. Ja sitten tuli nämä kaiken näköiset, mistä Lapua-liikekin alkoi, kaikki tämmöiset suuret lakot ja kaikki, mitä murtamaan Lapua-liike lähti ja semmoiset. Noin. No sitten muodostui sitten tämmöinen, IKL, se oli erittäin hyvä liike, kaikin puolin kaikki, mutta se on kaikkiin liikkeisiin. Minkä tahansa tänä päivänäkin vielä tulee aina, se järkijouko mukaan tulee aina semmoinen villitsijäjoukko tai semmoinen tykä, että tässähän saadaan riehota noin. Ja ne ottaa yleensä valtaa hiukan. Se on minkä puolueen tahansa ja se on nähdetty niin suurissa liikkeissä, että menee tämmöiseksi ihan, sanotaan ihan kansallissosialisteista ja kaikista saakka. Sehän alkoi myöskin erittäin tärkeä nostaakseen Saksan alennustilasta ja noin, mutta kaikki lähtee menemään hiukan kun ne jäisivät sillä lailla, että tulisi sellainen oikein normaali diktaattori tulisi joskus, sitähän tarvitaan joskus, tarvittaisi välttämättä, ettei ole kaikki ihan tämmöistä lällä meininkiä vaan. Niin. Mutta kun ei se tahdo pysyä siellä sitten sellainen
Ja muuten niin sanotaan, että meillä oli semmoinen tarkoitus esimerkiksi siihen aikaan, että kun saataisiin kaikki paremmaksi, saataisiin ostovoimaa, rahaa, poliittista kaiken. Nykyisin sitten tämä nuoriso on sikäli täysin eri, että nyt pitää rahkaittenkin mitä mahdollisimman rikkinäiseltä ja resurssilta näyttää, että kaikki on niin kuin puliukkoja tuolla. Ja se on sitten jotain muuta. Nyt pyritään siihen jollain tavalla kummallisesti. Kuitenkin pitää olla hirveästi rahaa ja vaatimuksia, ja niin kuin nykynuorisillahan on sadoin määrin enemmän vaatimuksia, mitä meillä oli siihen aikaan, kun ei ollut. Emme me käyneet siihen aikaan nuoret käyneet ravintoloissa. Joskus elokuvista käytiin, ja ei ollut tällaisia, eikä tarvinnut pelätä henkeään, eikä tuolla kaduilla kävellessä, eikä mitään. Vielä sotien jälkeen muuttui kaikki. Koko maailma muuttui ihan hevoskyydistä, ihan avaruuslaivoihin saakka. Kyllä, kyllä. Sinähän usko, tosiaan olet elänyt hyvinkin paljon tällä pääkaupunkiseudulla, mutta et varsinaisesti et ole helsinkiläinen, niin sillä oli lähtöäsi, vaan sinä olet... En. Minä en, en oikein tästä Helsingistä koskaan pidä, niin kuin veljeni sanoi, kun hän sanoi, että ei hän muuttaisi tänne, kun hän oli täällä, että jos meni Turkuun, hän sanoi, että parempi asua muualla ja täytyyhän Suomessa yksi kaupunkikin olla sisälläkin, missä käy sitten täällä. Ja minä olen ollut pikkukaupungissa hyvin paljon ja Turku on oikeastaan minun semmoinen pääpaikka. Uusikaupunki oli semmoinen tärkein, missä minä opin voimistelut, urheilut ja soitot, musiikin. Mutta kun minä olen syntynyt Oripäässä, tuolla Aurajoen pöytyän Oripäässä ja Satakunnan ja Hämeen rajamailta. Äitini on satakuntalaisia oikein parin 300 vuoden takaa ja äidin suku ja isä on Hämeestä. Vaikka ehkä hiukan sekalaisempi suku, mutta kato kun mä puhun niin kauhean vähän, kato niin sä huomaat, että mä olen hämäläinen. Joo, niin nämä paikat on ja minä olen hyvin kiinnostunut historiaa, minulla on kaksi aikaa. 1700-luku ja isovihan aika ja sitten keskiaika. Ja nämä suurimmalta osalta niin ovat Varsinais-Suomen sen aivan Kalevalasta saakka. Olen täysin sitä mieltä, että Kalevala on lähtöisin sieltä päin eikä mistään tuolta rajan takaa Karjalasta. Ja siitähän on paljon kinattu tosiaan, että... No kun sitä ei ole voitu sikäli todistaa millään tavalla. Se on nimittäin sikäli, jos nyt mennään syntyihin syviin, niin esimerkiksi uudessa kaupungissa, niin sanotaan, että kalevalaiset tulivat tästä näin Pyhäranta-Pyhämaa, jotka on alkaen ollut Pahamaa ja Paharanta. Ne on karikkoisia semmoisia pahoja paikkoja. Sieltähän myöskin tuli piispa Henrik nousi maihin tai niitä paikkeilta. Ja uudessa kaupungissa siinä on alkujaan ollut Sirppujoki ja Kaupunginlahti, mihin Uusikaupunki piti peruuttamaan aikaisemmin, niin siinä on kalevalaiset nimet. Nyt väitetään kovasti tarunomaisesti, että Kullervo Taru olisi muun muassa siitä. Siinä on sellaisia paikkoja kuin Ilmonkylä, missä Seppe Ilmarinen olisi ollut. Ja Kullervon isä asui nykyisen Kalannin kirkon luona, joka oli täyttä suurta metsää Kalevalan aikana tietysti, ja oli siellä. Ja kun sanotaan, että veljekset, niin se aina tarkoita sit siinä mielessä, niin kuin meilläkin sanotaan, ihan, mekin voitaisiin sanoa, että jaa, hyvä veli, miten sä voit tänne. Että ei se aina tarvitse olla edes sukulais, kunhan samaa kieltäkin puhutaan, niin ne oli tuollaisia, sitten kun Kullervo oli siellä, ja sitten sieltä hän lähti, siellä on Kalevan poikain Kalliot ja Viron Kallion niemet, ja Kalevan poikan Kallion kautta ja parikymmentä kilometriä, niin ne lähtivät Laitilan Untamalaan hävittämään Untamoa, Untamon kylää ja näitä. Sitten siellä Kullervo, kun liikkui siellä, niin siellä on sitten Männäisten koski, joka on aika pieni nykyisin, mutta siinä on aikana ollut rautaruukkikin. Niin siinä olisi muun muassa Kullervon sisar hukuttautui siihen koskeen, ja Kullervo tappoi itsensä semmoisessa paikalla, kun Kalannin Veikon nokassa. Siinä on Veikon nokka, semmoinen vuori, joka sanotaan, että tässä tappoi joku semmoinen itsensä aikanaan. Ja
Että nämä, ja tämä nyt on yhdenlainen tämä. Sitten vielä sanotaan tuosta rajan takana olevasta Kalevalasta, siellähän on paljon sellaisia sanoja, mitä ei siellä päin tunneta ollenkaan Kalevalassa, jotka viittaavat ehdottomasti mereen ja läntisen siis Hiidenmaahan ja Viron rannikolle, ja mistä on nämä tulleet. Ja tämmöinen. Tämä on hyvin hauskaa, että kyllä siinä tutkimista on paljon ja kirjoittamista, kertomista. Niin, siinä on aihe vaikka näytelmää. Joo, siinä on näytelmien aiheita ja kirjoitinhan minulla oli muun muassa televisiota varten tämmöisiä juttuja. Kirjoitin kerran 3 suurta surmavirttä, missä yhdistyy Taru, se runo, esimerkiksi piispa Henrikin surmavirsi ja se mitä se on. Ja sitten, koska kristinusko tuli Suomeen ja se tuli jo paljon ennen kuin piispa Henrik toi sitä uskon, tuli pakanoita kastamaan, niin Turun puoli ei ollut enää oikein pakanallinenkaan. Siellä oli kylät ja silloin oli jo useita kirkkoja, oli jo Ahvenanmaalla ja tämä Turun tuomiokirkkokin on jo 3. kirkko siinä samalla päällekkäin jo. Ja näitä, mutta se ei kelvannut jostain syystä ja ne on hyviä. Mutta se on sellainen juttu, niin kuin kaikki sanotaan näissä. Minulla oli muun muassa parhaat kappaleeni, mitä mä pidän, kun aina kysytään, mikä on parhaas kappale. Se on vaikea sanoa. Ei se tulipunaruusu tule mielestäni, mutta mä aina kysyn, että ja kumpi, että kauppiaan kannalta vai minun kannaltani. No joo, mutta on se Lapin laulut. Mun Lapin laulu, niin siellä hyvin paljon ollut. Ja näistä, niin katkaisipa hyvälinen. Hyvin tärkeä. Niin Jusko Keppi, Lappihan on sinulle erittäin tärkeä alue ilmeisesti, koska olet tehnyt hyvin paljon laulijoita. Olen, joo. Minä olin ensiksi niin Petsamossa parin Lapin takana, niin kuin mä sanoin, Lapin takana sekä siellä olin muutaman kuukauden muuten ja sitten jouduin sinne rintamalle, tai Kalastajasaaren ole sinne, että se jäämeren nurkka jäi tutuksi ja semmoinen. Mutta sitten itse Lappiin mä kävin muutenkin siellä, mutta jouduin sitten hyvin paljon tekemään noita filmejä, tehtiin sieltä lyhytkuvia ja sellaisia. Mutta sitten minä tein näitä lauluja, jotka ovat minun sellaisia matkapäiväkirjajuttuja, niin sanotaanko niin. Ja niissä, niin kuin kaikissa, kun mä olen tehnyt itse melkein kaikkiin lauluihin niin sanat. Ja juuri tuollaiset, että minulla kiehtoo tuo luonnon voimakkuus, siis pakkaset, auringot ja myöskin se, että Lapissahan ei aina aurinko paista ja niin kuin matkaesitteissä annetaan hyvä kuva. Ja noin, kyllä siellä on räntää ja pakkasta ja hyvin kenkkuakin keliä, mutta niin näistä kaikista mä olen tehnyt, tai näistä mulla on yli 30 varmaan Lapin lauluja näitä, mutta niissä on myöskin melodia sitten, että no mukavampia. Olihan ne levylläkin, mutta jostain kummasta syystä ne annettiin olla vuoden levyllä ja sitten ne poistettiin. Hyllyllä tarvittiin tilaa paremminkin. Niin, näin hyvin monta kertaa. Joo. Ja tähän uskempi sieltyy sinun elämäsi varsin verikäs, mielenkiintoinen vaihe, viettävä vaihe oli tämä, kun olit sirkusvoimistelijana. Ai jaa. Joo, se oli, sekin oli sellainen. Mulla on kaikki koko elämässä ollut sattumaa. Mä en ole valmistunut oikeastaan mitään varten ja kaikki on lykätty. Se on ihan melkein samanlainen kuin sä soitit puhelimessa, että nyt tehdään tämmöinen. Se on eräänlainen sattuma, minun puoleltani sattuma. Ja nämä kaikki on ollut sattuma. Eli sellainen juttu, että minä olin voimistellut aika paljon telineillä ja noin. Mutta minun piti mennä sotaväkeen. Mutta minulla oli 3 vuoden sotaväen lykkäys. Ja se siltä jäi koko kesä vapaaksi, kun minä istuin täällä Brondalla ja menin Turkuun ja ajattelin, että mitäs mä nyt teen tässä näin, niin pojat tuli kysymään, että lähde tuonne sirkukseen, että he lähtevät soittamaan Grand Circus Möllerin Suomen kiertueelle. Ja minä läksin soittamaan ennen kaikkea, mutta se oli sellainen, se oli erittäin huonoissa paikoissa, huonot raha-asiat ja semmoinen, ja se pari kertaa takavarikoitiinkin se sirkus ja noin kaikkia, kunnes me joudumme Sortavalaan ja siellä, me olimme viikon päivät siellä ja
kaupunki maksoi meille 10 markkaa päivässä, niin kuin joku aina kysyi, että missä sä oot soittanut, mä oon Sortavalan kaupungin orkesterissa, kun kaupunki maksoi meille sirkuksen 10 markkaa päivässä. Mutta siellä, no mä voimistelin myöskin, mä sain hiukan enemmän sitten siellä, ja se oli ihan hullun myllyä koko se juttu, mutta tulihan semmoistakin kokeiltua. Sirkuksen mä tutustuin muutenkin sitten täällä Helsingissä silloin 30-luvun alkoin, kun täällä oli Kaartin Manesissa ja tuolla oli suuret sirkukset ja niin sirkustaiteilijoihin ja että se on hyvin. Mutta sinulla on aika vähän sirkusaista musiikkia kuitenkin, ettei ole kovinkin paljon. Ei taida olla yhtään. Niin. Ei taida olla muuta ehkä joku marssi. Ei ole. Soitettiin semmoisia suuria marsseja, ennen vanhaan tehtiin semmoisia Heidelbergia ja semmoisia suuria. Etupäässä ne tulivat Saksasta siihen aikaan kaikki musiikki. Ja siellä soitettiin semmoista espanjalaista ja tämmöistä painioiden musiikkia, sanotaanko nyt niin semmoista. Joo, mutta en minä ole siitä. Sitä lastenlauluja olen tehnyt kyllä ja kaikkia sellaisia. Olet loppujen ottanut aika paljon tämmöisiä vieraampia aiheita, siis sinänsä, että ei sellaisia aiheita, jotka ovat olleet läheltä sinun omaa elämääsi. Niin, tässä on kuule sellainen juttu, että kun aina sanotaan, että miksi mä olen kirjoittanut, koska mä kerran harrastan kirjoittamista ja kaikkia, niin mä en ole minkäännäköistä elämäkerrallista kirjoittanut, koska mä olen aikana, niin tuli semmoinen kumma mielipide, että minun pitää keksiä nämä aiheeni kaikki ja kirjoittaa mahdollisimman. Eli lähdemme liikkeelle. Niin, Usko Kemppi, et ole todella vielä kirjoittanut elämäkertaasi. En ole. Legenda jo eläessä, niin kuin nykyisin kirjoitetaan mistä tahansa. En ole, mutta mä olen aina tuo lähellä minua oleva on ollut vierasta. Jopa niin, että minä en edes haastatellut isäni, jolla oli hyvin paljon erikoista elämässään myöskin. Kerrottava, mä olen aina jollain tavalla ollut fantasian kannalla ja keksinyt, niin kuin mä sanoin, joku sanoi, että olenko mä säveltäjä, mä nyt en vaan keksiä, mä näitä keksin, mutta en ole säveltäjä. Mutta tää on aina jäänyt, se on jostain kummasta syystä, on sodasta minä kirjoitin kyllä juttuja, sen aikaa Lehtinen. Mulla on yksi käsikirjoitus ollut sodan jälkeen Iät ja ajat oikeastaan pojille, mutta ei se ole tullut esillekään vielä. Ja se on juu, että se on mulle ollut niin kuin sanottu vieras. Usko Kemppi, jos kysyttäisiin näin, että mikä on sinun merkittävin aikaansaannoksesi tähän mennessä, niin mikä se on? Jaa, mikähän se mahtaisi olla? Onko se tulipunaruusta? Ei. Tarkoitatko musiikin puolelta? Ei, yleensä. Näytelmä tai mikä tahansa. No tietysti mä eräällä tavalla arvostan, kun ajattelin kirjoitusta, niin arvostan niitä mun satunäytelmieni, josta niin sanotaan ensimmäisen kirjoitin 18-vuotiaana ja se pyöri sitten niin kuin sanottu lähtien Kansallisteatterista melkein kaikissa Suomen suurissa teattereissa. Mulla on 3 suurta satunäytelmää ja nyt tällä hetkellä, se on tänä kesänä, niin se on ollut, tuli uudelleen esille tuo Varkaudesta. Ja toivon, että ne lähtee uudestaan. Nämä on tietysti kirjallisesti, koska näytelmä on minulle, voisi sanoa, kirjallisesti läheisin juttu. Musiikista en minä tiedä. Taas kun tämä, mitä filmissä tulee, siitä ei ole. Se on semmoinen aika. Sehän lähti ensimmäisen, kun mä kirjoitin, niin oli tuo Topeliuksen Linnasten vihreä kamari. Että siellä ei ole kuin 2, voi sanoa, noin 3/4. 1 voi sanoa minun omani. Ja se on tämä viimeinen, kun mä läksin Suomi-filmistä pois. Oli Nuoruusvauhdissa tämä iskelmäfilmi tai semmoinen. Ja sitten 1, missä minulla on hyvin suuri osuus oikeastaan, niin oli Merikannon Kesäillan valssi. Mutta sinne mahtuu kaikki. Ne on semmoisia toisista tehtyjä skenaarioita. Ja eihän ne siinä mielessä oikeastaan merkitse mitään, että ne on yhtenäinen työ, että minä koskaan sano, että mä oon tämmöistä kirjoittanut ja näin. Ei se siinä. Musiikissa, koska musiikki multa on jäänyt
semmoinen, että minä en ole siihen 100% ollut niin paljon kiinnostunut, että nekin tulivat tällä lailla äkkiarvaamatta tämä iskelmänteko ja kaikki tämä. Se oli hirveän helppoa. Ja minua, samaten mä piirsin siihen aika paljon. Ja siinäkin jäi kaikki se, että minä en halunnut myöskään ruveta värien kanssa pelaamaan. Se oli taas iso koneisto tehdä öljyvärin maalauksia. No, että mä jäin piirtämisen kannalle. Senkin mä jätin ensimmäisenä pois, mutta niitäkin mulla on kotona kyllä. Mutta sitten mä musiikkikin, niin se on eräänlaista piirtämistä, tehdä melodiat ja sanat. Mutta kyllä minä sitten sen verran olen esimerkiksi sovittajille ja kaikille usein kirjoittanut toisia melodioita ja niin sanottu kontrapunktisia melodioita, jotka kulkee alhaalta ylös, kun me kirjoitan ylhäältä alasta. Ja noin ja tuolla täällä ja kirjoittanut täysin, mitä mä tahdon niissä. Että tässä on trumpetit, tässä on pillit, tässä on baritonit, tässä on nämä kaikki. Mutta itse tuo sovitustyö ja kaikki, niin meillä on muun muassa tällä hetkellä aivan kansainvälisesti korkealla tasolla olevia sovittajia. On ollut pitkät ajat. Että ei se ole tarvis niitä tehdä. Ja niin sekään ei ole. Nyt vasta vanhempana minua on se kyllä hiukan joskus harmittanut, että miksi en mä tehnyt enemmän. Koska mä tein näihin satunäytelmiin, niin myöskin on tehnyt oman musiikkini ja tämmöiset. Mutta en minä tiedä. Mutta musiikista, näistä iskelmäjutuista, lasten laulut on minulle hyvin mukavia juttuja, mikä minä tein tyttärelleni oikeastaan. Lapin laulut, näin äkkiä sanon, niin ne on paras, koska niissä on, väitän, niitä on olevan jopa hyviä siinä mielessä, ne on täysin se tunnelma, ja mitä siellä Jussa Joikaa Pallaksella ja Kaamoskuut ja tämmöiset kaiken näköisiä, mitä on, niin saadaan ne. Mutta että ne on sitä parasta. Mutta täytyy sanoa, että jossain iskelmässä siellä voi olla hyvä juttu, voi olla joku jenkka tai joku humppakin. Se voi olla hyvä, kun ihmiset osaisi katsoa sillä lailla, että ei sanota, jaha, tuossa on nyt tuota ja tuo ei tuo mitään. On monta taidelaulua, on paljon huonompaa kuin hyvä iskelmä. Niin, että iskelmät pitää niin kuin arvostella siinä omassa lajissaan. Se pitää katsoa, mitä se on ja ihan semmoisenaan. Ja niissä on miellyttävä melodia. Useinhan ne muistuttavat, että meikäläiset tämmöiset meloiset iskelmät muistuttavat siis näytelmä- ja operettilauluja, niin kuin minustakin. Minun kappaleitani on, niitä on 1000 varmaankin paljon. Mutta ja siellä on levyttämättä vielä 100 varmasti, ainakin on levyttämättä, enemmänkin vissi. Ja siellä on semmoisia, kun mä väitän, että olisi ihan yhtä hyviä kuin nämäkin, mikä mulla on mennyt, mutta on kummallista juuri, että siellä pyörivät ne vanhat kappaleet, vanha Merilson kappale, jossa tulipunaan ruusut ja ne. Ja vaikka minä olen antanut nuotteja ja kaikkia, niin nykyajan laulajilla ja soittajilla, niillä ei ole mitään kykyä hakea siitä. Ne kuuntelevat usein radiosta ja sanovat, ai tuossa on hyvä kappale radiossa, onko sulla tämmöinen? Sitten tulee taas sellainen sieltä. Ja minun kappaleistani, tunnetaan 10, 10 sanotaan, mitkä on semmoisia tunnettuja. Joo. Ja siellä voi olla, siellä on todella sopivia monenlaisille lauleille ja kaikkea, mutta ihme kyllä, ei kukaan vaan viitti hakea. Sitten mä pidän itse kyllä parhaimpina näihin verrattuna vielä, niin pidän näitä isoja valseja ja isoja marseja. Koska ne on täysin melodisia ja niin kuin sanottu, että tähän ikään saakka, kun mä oon soittanut niin paljon ja kuunnellut ja noin, niin eräänlaista arvostelukykyä tulee myöskin tietää, onko se menekkiä hyvä. Sitä paitsi voin sanoa ihan tässä, että mulla ei ole tipaa kateellisuutta mihinkään. Jos joku toinen tekee hyvän kappaleen, niin vaikka se olisi mun pahin vihamieheni, niin mä tunnustan ehdottomasti, että se on hyvä kappale ja noin. Ja sen takia mä pystyn katsomaan myöskin ihan vaan kappaletta. Sen takia pitäisi olla, näyttää joitakin kappaleita, että ei saisi olla, ai se on tuo tekijä ja se osaa tehdä, kun se on tuommoistakin tehnyt joskus. Tästä tuli mieleen, kun tuossa aikaisemmin puhuttiin Brondasta ja nyt monet niistä laulusta, jotka silloin nämä Brondan taiteilijat ovat tehneet aikanaan, olivat kupletteja, semmoisia päivänperhoja, monet niistä ovat jääneet elämään ja niitä tänään sitten arvostetaan ihan tämmöisenä melkein kulttuuritekona, niin
Minkälaisia tunnelmia sinulla oli jäänyt mieleen näitä Brondan ajoilta? Tapasit varmasti siellä juuri näitä muita. Näetkö koskaan esimerkiksi Affu Tanneria siellä? En. Ei hän ollut silloin. Oliko hän kuollut jotain? Joo. Juh, mutta me olen nähnyt hänet kerran. Ja se oli Kotkassa vuonna 17. Hän oli Kotkan palokunnan talolla, joka talo on pystyssä vieläkin ja hyvässä kunnossa vielä. Nyt lähes 60 vuoden perästä pääsin katsomaan kerran sinne. Siitä on hyvin hauska tarina vielä. Niin siellä kerran niin äiti sanoi, että mennään katsomaan. Me asuttiin melko lähellä sitä palokunnan taloa, että siellä on, tai kuuluisin sanoa, Tanner on siellä laulamassa. Ja me mentiin, ja mulla oli ihan silmissä vielä, kun mä vielä olin nukkumaan menossa, niin minä vedin housut jalkaan ja paidan päälle, ja se oli joku kevät sitten, varmaan semmoinen lämmin, ja me menimme sinne. Ja minulla on ihan jäänyt silmiin, mulla on aika vanhoja tuommoisia näkömuistia, aika vanhasta, ihan pikkuisesta lapsesta. Ja Tannerista on 3 merimieslaulu ja sitten tämmöinen pelastusarmeijan laulu, se oli rumpu ja sitten ne poliisin lauluja. Et sinne mä olen yhden kerran hänen nähnyt. Mutta täällä Brondalla, kato, se oli semmoinen aika, että 30-luvulla vielä, niin ei ollut tällaisia laulajia kuin nykyisin. Ja sinunkin aikana vielä oli sit varmasti, että ettei se ollut laulajan nimessä, vaan se oli orkesterin nimessä, niin kuin Dallapetkin. Niin siinä oli laulaja, oli yksi orkesterin jäsen. No siihen aikaan niin oli näitä kuplettilaulajia. Ja ne esiintyivät useimmiten ravintoloissa, oikein hienoissa ravintoloissa ja huonoissa ravintoloissa. Ja ennen elokuvateatterin alkuja, mutta sitä minä en ole kyllä nähnyt, mutta ravintoloissa. Siis Ramstedtit ja Jurvat ja Felix Jungel ja Brunka Salin ja ketä niitä oli kaikkia. Ja niin kuin sanottu, he kiersivät näissä ravintoloissa. Ja silloin oli tämä kupletti oli hyvin suosittu. Sehän oli myöskin Ruotsissa, kun alkoi nämä Rolfin revyt ja nämä silloin. Ja sieltä tuli muun muassa nuotteja hyvin paljon, laulettiin muun muassa ruotsalaisia niitä. Saksassa oli hyvin paljon. Koko maailmassa oli tämmöisiä laulajia ja semmoinen. Sittenhän se hävisi, kun tulivat nämä iskelmälaulajat rupesi tulemaan, niin sitten se putosivat niin, pois kaikki nämä. Mutta Bronda oli sikäli, sehän oli taiteilijakahvilla tuossa Bensovin talon vieressä, jonkalaista ei ollut ennen sitä, eikä sen jälkeen, ei voi tulla enää koskaan. Nykyiset taiteilijaravintolat, ei ne ole sellaisia ollenkaan. Nämä on enemmän semmoisia ryyppyravintoloja ja semmoisia. Bronda oli täysin raitisjuttu, se oli 10 asti auki vaan. Ja sieltä mentiin jatkoille sitten Tulenkantajiin, taikka sitten sanotaan Alhambraan, joka oli tuossa nykyisen Talberin alakerrassa. Siellä oli ravintola myöskin siellä. Brondalla kokoontuivat kaikki aamusta iltaan asti. Se oli semmoinen muun muassa, että jos ei tiedetty, missä joku taiteilija on Suomessa, niin kirjeitä kaikki lähetettiin Brondalle. Sieltä ne sitten aina löytyi. Siellä istuttiin, siellä oli suuria, hyvin suuria tekijöitä Väinö Aaltosesta, Joen Lehtosesta, Yrjö Jylhät ja ketä minä nyt sanoisin siellä, Svensson Timarit ja Maalareita, Impaalot ja Hovit ja Ruokokosket ja Salliset ja nämä kaikki, se oli tämä kokoontumispaikka. Ja siellä ei siellä ollut ruokaa, siellä oli Helsingin paras leipomo, hyvin suuret viinerleivät. Sitten siellä oli hyvin erikoista se, että kun varsinkin meitä nuorempia, siinä on 20 ikäisiä, kun istuttiin siellä sitten, niin ei ollut rahaa, ei ollut yhtään rahaa. Siellä oli sellaiset vanhemmat tarjoilijat, Hanna ja Regina ja Ines ja nämä, niin he olivat jo siinä 40-50 välillä olevia tarjoilijat. Ne tulivat aina kysymään sitten, että jaha, ei sulla ole rahaa, ne sanoivat, että ei ole rahaa. No mitä sä ottaisit sitten? No, se oli se hirveän iso wienerleipä, kun sai sitten ja kahvia. Me saatiin velaksi sieltä kaikki ja sitten maksettiin sitten taas tietysti viikon perästä tai välin kahdenkin, jos oli. Sitten siellä oli sellaisia, kun oli Oiva Paloheimo tai joku istui siellä, sitten joka myöhempi brondalaisia istui siinä, niin kun ei ollut rahaa, niin Paloheimo kirjoitti äkkiä runon ja joku lähti myymään sen sitten tuonne. Ja minäkin myin pari, siihen aikaan ilmestyi sellainen lehti kuin Lukemista kaikille.
Fredrikin kadulla ja tuo Aperkat, mikä Halme, joka toimitti sitä. Ja minulla oli siellä myöskin ja sain sitten, no sitten meillä nuorella väellä oli taas rahaa, että saatiin sitten tämmöinen. Se, että se oli mahdottoman hyvä paikka ja siisti ja hyvä paikka. Sinne ei kukaan esimerkiksi, vaikka olisi kuinka hieno taiteilija ollut, niin se ei tullut juovuksessa. Siellä oli semmoiset portsarit, jotka kyllä taltutti pahemmankin miehen. Ja siellä ei sitten sanonut omasta pulosta juoda sitten? Tai ei sitä tullut mieleenkään siellä. Ei semmoista ollut. Sitten sekin luultavasti huono, niin sitten ihan lopussa, missä meikään käynyt. Se oli se ihan viime ajat, kun... Niin, ja tämähän oli sitä kieltolain aikaa. Aivan oikein. Juu, että siellä ei ollut tämmöistä. Ei siellä mitään tämmöisiä teetä. Niin, kovaa teetä. Ei. Se oli absolutisti, niin sitä ei ollut. Että se joukko, joka siellä oli, kyllähän ne alkoholia käyttivät tietysti monetkin paljonkin. Ja kaikki, mutta ei siellä. Se oli sellainen hyvämaineinen päiväkahvila. Niin. Sitten se oli sellainen vielä, että kun aamulla tultiin sinne, kun se alkoi 8 tai noin ja istuttiin siellä, niin joku kun lähti kello 15, kello 3 aikaan päivällä, niin joku sanoi, että se hermostunut, kun se nyt jo lähdet. Vaikka oli 8 tullut jo aamulla. Siellä pelattiin shakkia siinä yhdessä pöydässä, siinä oli sellainen shakkiporukka. Sitten oli sellaisia henkilöitä, jotka istu aina samoissa pöydissä. Semmoinen Impa Aalto, Ilmari Aalto, semmoinen iso komeamies, niin hän oli käynyt vuosikaudet. Hän ei ollut koskaan istunut sen ravintolasalin tai se kahvilasalin toisessa päässä. Se oli aina puolivälistä siinä, missä hän oli aina istunut. Hyrjö Jylhä istui siinä, luki aina lehteä. Siinä häntä mä tunsin vähemmin, sillä hän oli hyvin semmoinen vaitelias ja hiljainen. Ja kyllä mä jotain juttelin hänelle ja sanoin päivänä, mutta hän istui melkein suurimmalta osalta yksin. Heikki ja Asunta tunsi hänet, juu hänet on hyvin, kaikkia ne oli ja niin kuin sanottu Joenlehtoset ja nämä, niin ne oli siellä Similän veljekset. Siellä ei käynyt muusikkoja oikeastaan ollenkaan. Ei siellä käynyt monta. Niin se oli kuvataiteilijoita ja kirjailijoita. Joo, se oli niiden melkein Jostain syystä ei käynyt. Joku näyttelijä kävi Axel Langus ruotsalaista teatterista. Mutta ei niitäkään käynyt paljon. Niillä oli taas semmoisia. Ummat vaikka sitten. Niin. Mika Valtari ei käynyt koskaan siellä. Ja... Niin se oli aika erikoista, vaikka Mika Valtari muuten oli mukana tulenkanteissa. Joo, mutta minä kävin tulenkanteissa siis vuoden aikana aika paljon. Ja... Mutta iltaisin tai noin kun käytiin. No kyllä päivälläkin. No, mä en nähnyt koskaan Mika Valtaria siellä. Mä hänet opin tuntemaan sitten vasta kun Suomi-filmin aikana, kun tehtiin. Mä joudun hänen jutuistaankin tekemään skenaarioita. Käsikirjoituksia. Mutta nimekästä joukkoa siellä kyllä kävi, sen aikaista suurta nimeä. Ja täällähän oli joku toinenkin taiteilijakahvila tuolla, mutta siellä kävi sitten luultavasti hiukan erilaiset. Täällä kävi sitten vielä näistä esimerkiksi, kerron yhden iskelmäjutun täältä, niin. Siihen aikaan ilmestyi sellainen kirja, kun Länsirintamalta ei mitään uutta. Remarkin se kirja ilmestyi. No. Maailman menekki kirja. Mä ajattelin, tässä on oikein hyvä, ei mitään uutta, Länsirintamalla. Siinä on poljento. Joo, niin me istuin kahvilla siellä, niin Uno Kailas. Kailas, ja tämä tuli siihen pöytään sitten siihen. Ja mä sanoin sille, mä en kuule, että tästähän saa hyvän iskelmän. Ei mitään uutta, Länsirintamalla. Hän sanoi, kuule. Älä sinä rupea kirjoittamaan tuommoista. Sota on kuule vakava asia. Mä sanoin, eihän nyt ole mitään sotaa. Että onhan niitä kaikkia sveikkejä ja parodioita tehty tämmöisiä myöskin. Että juu, ei, kuule. Älä koita tehdä jotain muuta. Katsos, kun minä olen ollut sodassa. Ei ole mitään. Ja nyt oli juuri Kailasta tutkitti, eikä mainittu mitään sitä. Että hän oli 14-vuotiaana, niin hän oli siinä Karjalan retkellä. Sehän tuli... Olisi 20 tai jotain, se tuli hiukan myöhemmin se. No joo, mutta Uno Kailas oli siellä, siellä oli paljon koulupoikia. Mä sanoin, totta kai sota on kauheata. Mä sanoin, että olenhan mäkin nähnyt, Kotkassa oli se Kotkan viimeinen, vaikka siellä ei varsinaista ammuntasotaa ollutkaan. Se oli viimeinen paikka Suomessa. Mutta olen nähnyt sen ajat ja kaikki, mutta, mutta ei sitä saa ottaa sillä lailla. Mutta täytyy ottaa kevin. Näin varoitti, mutta mä menin sitten kämpääni tuonne ja
asuntonsa Kuusisen Pasasissa, tai siellä, siinä oli hyvin erikoinen asuntola myöskin. Niin tuota, kirjoitin sen sitten. Sain tämmöisen asian tulemaan, tämmöisen parodian, ja Kytö otti sen yhtäkkiä mukaansa, Berliinissä se laulettiin ja esitettiin semmoisena, siinähän oli kaikki jänisreikät ja koiran pommit, ja se oli semmoinen pieni kuunnelma, ja sehän meni hirveän paljon, sitähän myytiin paljon silloin. Ja kaikki, mutta minä sain noin kyllä 1000 kappaleesta. Teosta oli aivan uusi, teosta ei pystynyt hoitamaan niitä. Ja sitten tuli sen jälkeen mun tämä toinen iso menekki, tuli sitten tämä Tulipunaruusut, johon mä en jollain tavalla kiinnittänyt huomiotani ollenkaan. Vaikka sitä myytiin ja kaikki, niin mä en koskaan oikeastaan ajatellut sitä. Että mutta siitäkin niin, se meni niin huonosti, että sitä myytiin kanssa, vaikka sitä myytiin Suomessa paljon. Ja tuottaja sanoi, että hän myi jotain 25 000 levyä silloin sitä. Mutta minä sain 518 levystä teosta prosenttia, ainakin vuoteen. Ja sitten siitä myöten aina pikkuisen. En mä siitä koskaan saanut isoja juttuja. Mutta että nyt vasta paljon enemmän, niin tuottaja sanoi, että hän myi 25 000 kappaletta. Koska tuota pidettiin hirveän suurena Malmsteinin, ei se kadonnut onnita, mikä oli, mistä myytiin 17 000. Ja tätä oli mulla enemmän, 25 000. Niin. Siinä aikaa oikein pidetty kirjaakaan näistä vissiin, että niitä sitten vähän myytiin niin kuin näin. Tuolta pöydän alta tai tiskin alta. Joo, siinä on semmoinen, mä voin kerron sulle tämmöisen asian, miten teosto alkoi. Kun teosto alkoi, niin teosto sai ensimmäiset maksut sillä lailla, että kun levythän tehtiin kaikki ulkomailla. Ja useimmiten pantiin täällä etiketit. Ja tullissa pistettiin semmoinen pieni peukalonkynnen kokoinen kultainen merkki, teoston leima, siihen levyyn. Että siitä oli maksettu, maksettiin tulli, joka oli sitä. Mutta sitten nämä suuret tuottajat teki semmoisen, että ne tuotti näitä levyjä, niin kuin näitä minun levyjänikin, ne tuli massana. Se oli tullivapaata silloin. Se ei ollut, ei niissä ollut etikettä. Niin. Täällä vasta pantiin etiketit niin päälle. Joo. Ne tuli ilman, ne ei teosto päässyt saanut pennin penniä. Mutta kuitenkin olivat levyjä, mutta ilman etikettiä. Täällä ilman etikettiä, täällä sitten liimattiin se etiketti. Joo, aivan joo. Mun sanoi, että tämän Tulipunaruusun ensimmäinen laulajakin oli vielä, hän oli liimaamassa näitä etikettejäkin vielä sitten. Ja kun hän oli kysynyt, että eikös tästä pitäisi saada jo myöskin kultalevy. No ei sitä saanut. No ei se. Joo. Että se oli tämmöistä aikaa silloin, se oli hirveän vaikea kontrolloida. Jopa niin, että teoston ylijohtaja, tuo Lauri Ikonen, säveltäjä Ikonen, kävi eräissä kaupoissa pienen vasaran kanssa ja rikkoi kaikki levyt, missä ei ollut teoston merkkiä. Joo. No niin, tämä toimii paljon paremmin. Että nyt esimerkiksi Tulipunaruusu tuo sinulle rahaa jonkun verran. Nykyisin on, mä luulen, että se on koko maailmassa on huomattu, tämä maailmassa, kun se on jonkun kappaleen teko, sehän on miljoonissa markoissa tai jotain, niin se on oikeastaan kovaa bisnestä nykyisin. Ja nykyisinhän meillä hoidetaan teostoa mahdottoman hyvin. Se on sellainen eräänlainen pankkilaitos, että se hoitaa hyvin. Mutta kuitenkin siitäkin on ollut vähän kritiikki, että klassiset säveltäjät saavat ikään kuin elävät tämän kevyen musiikin säveltäjän siivellä siinä, että hehän saavat suurempia osuuksia ja näistä tuloista kuin mitä saavat kevyen musiikin säveltäjät. Niin, aivan oikein. On sellainen, että onko se nyt niin, että onko se 2/3 tai 3/4 on kevyestä musiikista, mikä rahaa pyörittää tuolla. Mutta siinä on sellainen, että kun se mikä pitää saada pois, me aloittaa Norjassa, ei taida olla. Muualla on esimerkiksi se genre tai genre, mitä ne on. Niin kun meillä on kolme luokkaa, ja se alin luokka on se, missä on, voi olla aika pitkät kiiskelmät tai sellaiset, tai mitkä tahansa, niin ne on siinä pennilinjaluokalla, mikä saadaan tuolta ravintoloista tai tanssitilaisuuksista kaikki. Sitten on se toinen genre siinä, mihin minäkin olen päässyt eräillä näillä suurilla valseilla ja suurilla marseilla, että siellä on eräitä. Ja se johtuu siitä, että ne on sovitettu esimerkiksi sanotaan 20-25 miehen orkestereille, ja ne kestää 4-5-6 minuuttia soittaa vähintään. No onhan se hiukan eri, kun tekee tämmöisen puolen minuutin jenkan, niin ne ei voi olla oikeastaan siinä samassa. No niin siinä on jo parempi juttu. Mutta sitten on
mutta tämä pitäisi kyllä tasoittaa jollain tavalla. Ja sitten on se kolmas luokka, mihin olen aivan sitä mieltä, että se pitää ollakin, mihin kuuluu esimerkiksi oopperat ja sinfoniat. Niin se on taas täysin eri luokkansa. Ja se saa sen suurimman palkkion. Sitten on sellaisia, sittenhän se jakaantuu niin hirveän monen, että esimerkiksi radiosta saa erilaisen maksun, televisiosta saa erilaisen maksun, jos on taustamusiikkina televisiossa erilaisen maksun, kun jos joku tulee sitä eteen laulamaan. Tai laulaa konsertissaan. Siinä pyörii A, B, C, D luokkeet, se on hirveän vaikea, mutta kyllä siinä on sellaista, että kevyen musiikin jää pennilinjalle hyvin paljon. Että sitä, kyllä siinä on nytkin ollut puhetta näitä ja eri maissa on hiukan eri käytäntöäkin. Ja muuten tuli mieleen, Usko Kemppi, että sinä olit ennen olit Usko Hurmerinta. Miksi vaihdoit nimesi? Se on joo. Tämä otettu nimi, meidän nimi on aikanaan kirjoitettu Kempe. Se on niitä vanhoja Hämeen ratsureiden nimiä joskus tuolta Kustaa Adolfin ajoitassa, niitä ratsureita kun lähtisin. Ja noin. Ja tämä sitten oli semmoinen suuri nimenmuutto. Suomen nimenmuutto oli vuonna 05 vai koska se oli se sellainen Johannes Linnankosken tekemässä suuri nimenmuutto. Ja ne ottivat semmoiset ja siihen aikaan oltiin kauhean tämmöisiä yliromanttisia, täytyy ottaa tämmöisiä romanttisia nimiä sitten. Vaikuttavia nimiä ja isä otti myöskin tällaisen nimen ja kaikki. Ja sitten erässä mielessä, kun minä tulin tuolta sodasta ja tulin Suomi-filmiin ja päätöksenä oli kirjoittaa paljon kaikkea muuta ja hylätä täysin kaikki iskelmät pois. Yritin päästä, että ei koskaan enää tämmöistä. Ja niin mä ajattelin, pääsis pois tästä, että se auttaisi siitä, mutta sitten muutin tämän tällaiseksi helpommaksi, kun se oli semmoinen tekokorean nimi semmoinen, niin mutta ei se oikeastaan auttanut. Sitten tässä työnteossa se ei oikeastaan auttanut mitään. Onpa vähän lyhkäisempi kirjoittaa. On lyhkäisempi kirjoittaa, juu. Ja semmoinen, että eihän se siinä sitten. Ovatko nämä muuten sukua sinulle, tämä esimerkiksi Olvi Hurmerinta, tämä taiteilija? Ei ole. Niitä ilmestyi, näitä nimiä mun jälkeeni, semmoisia omituisia ruotsista väännöksiä, ei käännöksiä, vaan väännöksiä, niin jostain syystä tunsin pari kolmekin sellaista, jotka on jälkeenpäin otettu tämä jostain kummasta syystä, joilla ei ole ollut mitään tämmöisen nimen yhteyttäkään, mutta ei ne ole tuota. Mutta ei, niin kuin nykyisin nämä kysytään, on myöskin tämä Kemppi-nime. Se on semmoinen omituinen sana, ja niitä ei kukaan, yksikään Kemppi ole minulle sukua. Niitä on sellaisia. Sehän on sellainen nimi, sehän tarkoittaa samaten, että se on germaania ja ruotsin puolesta on tullut tähän tsemppa tai tapella, taistelija, rohkea, huulias. Lapin kielessä tuolla on erässä murteessa niin kemppi neida sanotaan, se on kaunis. Kannen. Sittenhän on noita kemppejä, hän on kaiken näköisiä ruusukemppejä, kaikkia ötököitä, kun syö tuolla naurita ja ruusuja ja kaikki tommosia. Ja aika merkillisesti, että näitä on tullut tuolta Inkeristä päin. Tätä nimeä on myöskin siirtolaisilla, pakolaisilla, tai niillä on ollut tätä. Eihän niillä mitään. Semmoinen välttämättömyys täytyy nyt olla kuin joku nimikin. Mutta se on ihan hyvä nimi. Miten muuten, Usko Kemppi, miten mieltä olet siitä? Sinua ei tunneta nyt ehkä niin hyvin kuin edeltä toisia säveltäjiä, vaikka olet säveltänyt aika paljon. Arvostetaanko sinua tarpeeksi ja sinun työtäsi? Vanha kansa arvostaa. Ja on semmoinen, kun mä tapaan esimerkiksi nuorta väkeä. Näitä tuolla Teoston tai Elviksen tai tuolla kokouksissa tai noin mä tapaan ihan jopa näihin rohkareihin saakka. Tulevat tervehtimään, niin hän on, että sinä, juu, kato, on oikein hauska tutustua ja kaikkia. Että, kato, me on soitettu niitä, mä sanon, että kuules nyt, että juu, hauska tutustua, mutta kuule, että miten sä niistä yleensä tunnet? Ne tuntee ne 3-4-5 mun kappaletta, niin sitten, että ei siitä. Mutta että mä olen semmoinen hiukan semmoinen ilmassa oleva tyyppi. Se johtuu siitä hyvin paljon, että minä en ole yleensä, kun en mä ollut missään soittotapauksissa mukana, ja sillä lailla. Ja sitten ollut hyvin paljon, sanotaan niin kuin omissa oloissa, niin
harrastanut mitään tuommoisia juhlimisia, enkä ravintoloita, enkä mihinkään semmoisia, niin jos nykyisin on esillä, niin se pitää tuntea kaikki nuoret toimittajat ja kaikki, ja istua kahviloissa, istua ravintoloissa. Tai mennä suoraan kehumaan, että nyt mulla on niin hyvä juttu semmoinen, että tuota, että tästä ja näin. Näin. Mutta en mä ole ottanut, ja ehkä se on muuallakin, mutta meillä Suomessa on ainakin se, että ketään ei vähän ympäristä haeta. Meillä on vielä yksi paha juttu, se on paha juttu, ja se on kustantajilla. On se, että jos kustantaja saa hyvän kappaleen, sanotaan nyt niin kuin minulta meni nämä huippujutut menivät, niin sen jälkeen ei kustantaja koskaan kysy, että kuule, onko sulla jotain vielä tai jotain uutta tullut, vaikka ne tietävät, että mulla on siellä sadottain. Mutta ei kukaan, ja se on minusta hiukan ihme, ja se johtuu, se on tähän suomalaiseen. Mä olen niin Peijakan aito suomalainen ja kaikin puolin Suomesta ja kaikki, mutta kyllä tämä on noin kaupallisesti, niin tämä on maailman hölmöimpiä kansoja. Kato, eihän meillä osata, kaikki sanot, että ei suomalaiset osaa myydä mitään. Ruotsalaiset myy kaikki, suomalaiset saunankiukaat ja kaikki. Ja minulla on niin paljon nyt, mä olen ollut tekemisissä hyvin pitkien matkojen takaisten kauppiaiden kanssa, olen pitkän idän kauppia kaikki. Ne sanoo, että on aivan surkeata, kun suomalaiset ei osaa myydä mitään. Ja tämä johtuu täälläkin. Jos on hyviä ideoita, väitän, että minulla on ollut hyvin paljon hyviä ideoita ja kaikki, niin kukaan ei vitsi keskustella niistä. Joku sanoo, kuule, ei toi ole hyvä. Mä sanoin, ei sitä noin voi sanoa, minkä takia se ei ole hyvä, tai minkä takia se on. Mutta ei, ja tämä on juuri siitä, ja tämä johtuu siitä juuri, mä monta kertaa ihmetellyt sitä, että kun mulla on tällä hetkellä, kun mä löysin vanhoista, mulla ei ole mitään arkistoa, eikä noin. Mutta mulla ilmestyi kaikennäköisiä vihkoja aikana ja kaikkia, ja niistä vedettiin valokopioita, ja minä löysin nyt muun muassa, mulla on yli 100 kappaletta siellä, tai siinä 120-130, minkä täysin levytyskunnossa olevaa, niistä on vanhempaa musiikkia. Ja semmoinen. Korjasin jopa niiden tekstejä, kierreitä ja semmoisia, kun piti korjata. Ne on täysin käytetty, kun kelpoisia. Mä kysyin kustantajalta, joka oli tehnyt minulla laulukirjan, niin kaikki, että tänne nyt voisi pistää, sieltä tulisi toinen samalla. No katsotaan sitten hiukan myöhemmin ja kaikki. Sitten kuitenkin, kun sieltä ilmestyy joku yksi, niin ne sanot, kuule, annatko tämän meille tämän yhden? Sieltä napsin. Minkä takia mä ottaisin jonkun menekkiutun sieltä ja antaisin pois siitä ja säästäisin tätä? Tämä on suomalaista kaupantekoa. Niin. Ehkä se muuttuu sitä ajan mittaan sekin, että... Voi olla. Voi olla, että kun tulisi semmoisia, niin kuin sanotaan, amerikkalaistyylisiä myyjiä, niin, jotka nappaa kiinni johonkin. Eikä tämä pakostikin kansainvälistä tämä musiikki tässä, kun tulee niin, on näitä Sky Channelita ja kaikkea muuta. Kuule, meiltä voisi kansainvälistää paljon musiikkia. Meillä olisi tuolla, meillähän on ihan yhtä hyviä kappaleita kuin jossain ulkomaillakin. Se riippuu siitä, pitää saada jonkun määrätyn laulajan laulamaan tai sinne, mutta meiltä otetaan tänne päin vaan, mutta ei viedä. Meillä ei ole mitään sellaista tarjontaa mihinkään. Eikä yleensä kannata tarjota millekään firmalle, pitäisi tarjota jollekin orkesterille tai laulajalle. Sitä kauttahan ne.